2, 6, 10, 11, 17, 18, 24, 25, 30, 44, 49, 51, 55, 61, 62, 63, 64, 67 ja 70. Onnea kaikille voittajille! Tämän iltaisen Kenon voitot noudettavissa jo huomenna. Sankaritarinat ovat usein juuri niitä. Tarinoita. Ne ovat tarinoita toivosta. Uskosta parempaan. Sekä tarinoita onnistumisesta. On kuitenkin aika, jolloin nämä tarinat heräävät henkiin. Ne heräävät henkiin päähenkilöiden ahkeruuden, rohkeuden, toivon sekä tiedon kautta. Kotimaisia sankaritarinoita. Syksyllä 2007. MTV3 kanavalla. Uudet kätevät korkilliset mehukattipillijuomat. Lisätty kalsiumia ja C-vitamiinia. Närästääkö sinuakin usein ruokailun jälkeen? Asia on helposti hoidettavissa. Valitse Modeni lääke, joka auttaa koko päivän. Ota Inside. Se lievittää närästystä jopa 12 tunnin ajan. Insidein saa tablettina ja poretablettina ilman reseptiä apteekista. Huomenna Lidlistä paljon erilaisia laadukkaita keittiötarvikkeita kotiin ja mökille. Lisäksi tuore huna ja meloni uskomattomaan hintaan 79 senttiä kilo. Olvin 12 pack vain 6,99 €. Classic kivennäisvesi ainoastaan 49 €. Lidl on halva. Mustapörssi on nyt valkoinen. Kodinkoneiden hinnat rysähtivät alas, kuten tämä näppärän kokoinen Ahman säiliöpakastin. Tai Miilen laadukas A+ energialuokan jääkaappipakastin. Mustapörssi. Asiantuntijapalveluksessasi. Uusi oliiviöljyllä höystetty Taffel Delivio. Makuvaihtoehtoina Italian yrtit sekä merisuola ja pippuri. Ei tarvitse palvella. Mä olen valmis kyllä. Passi on liputtu. Passia mä en tietysti tarvitsekaan. Mikäs luokkaritkin porukka tässä nyt menee? No menkää. Menkää edelle koko jengi. Joo, näin sitä pitää. Ai, ne ei meekään pori. No, hyvä mulle. Hyvä sinänsä. Menkää sinne saaristoon, jos kerran rahaa on. Tämäkin luokka säästi DNA-Helmi-liittymällä sievoisia summia. DNA-Helmi. DNA-puhelut ja tekstarit 2 senttiä minuuttia kipale. Meiltä. Nyt mustasta pörssistä alkaen 2,99 maksavan kylmälaitteen ostajalle digiboksi tarjoushintaan. Musta pörssi. Asiantuntijapalveluksessasi. Siellä voi voittaa oman tontin. Wow. Siis ihan oikean tontin. Kyllä. Tule asuntomessuille Hämeenlinnaan.
Uusi Volvo V50 Sportswagon. Ensi esittelyssä Biiliassa. Tätä sunnuntai myöhäisiltaa jatkaa Maikkarilla nyt sarja Murphyn lailla. Jaksossa Poikien ilta etsivä Murphy on oikeuden kuultavana. Myös politiikkaan keskittyvän Pentagonin osa Elämänlanka nähdään vielä ennen puolta yötä tarkalleen kello 23.45.